Moikka ja tervetuloa Pakusta matkailuautosarjan pariin. Tällä kertaa sitten viimeistelläänkin tämä matkailuauto. Ja ihan viimeisellä metrillä kirjaimisesti mennään, koska mulla on ensi viikon maanantaina katsastus. Ja mitä tässä jaksossa sitten tehdään? Fiksataan muun muassa ikkunat kuntoon. Sitten tehdään lattia ja sen listotukset. Ja muutenkin vähän somistellaan ja viimeistellään koko pakua. Jotenka, tervetuloa messiin ja eiköhän pistä intro pyörimään. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi, kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tämä auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotakaan ei muuta kuin lekka käteen tekemään autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Vihdoinkin alkoi sitten viimeiset metrit pakun rakentamisessa, mutta aika paljon on vielä kaikkea pientä edessä. Jes, sit päästään tuon oven pistää paikoille. Tsekataanpas, mulla on yhtäkkiä semmonen vipinä, että ei tule mahtua tuohon. Hops. No, kohta sen näkee. Pistää sitä skameraa jonnekin jemmaa. Joo, eli pitää tuet vielä tehdä kerran uuden, eli mä teikin seuraavaksi yhden pitkän tuen. Ai jösses, kun on taas hankalaa vääntää yks niitä ovea tänne. Just eikä melkein pitäisi osua tuohon. Tässä saadaan jotenkin se pantattu tonne samaan aikaan, kun mä menisin toispuolelta sitä kiinnittää. Sitten vielä tosiaan viimeiseksi saranoiden säädö. Saranoiden säädön aikana tulikin mieleen, että taidanpa laittaa pöydän etuosan tummaksi. Sopii sitten muun kalustuksen kanssa paremmin yhteen. Jotenka, suojateppiä vähän ja petsipurkki käteen. Kun odottelin, että pöydän levyn pääty kuivuu, niin sillä välillä rakentelin sitten hattuhylyn autoon. Noin, askartelin äsken sitten hattuhyllyn vielä, tai vaatenaulako oikeastaan. Piti odotella, että yhdet maalit kuivuu. Niin. Nyt siinä on kans tämmönen. Noin. Sitten mä tein siihen tommosen kumilankakiintyksen tai tämmöset tänne, niin sitten sinne voi tunkea vaikka mitä shapea nyt ikään halukaan. Vaikka tosta toi muovipussi tuossa takata. Nyt sä voi sitten pakata vaatteet tai mitä nyt ikään halukaan täyteen, niin nää kumilangat pitää sen tuolla ylhäällä. Sain mä oon miettinyt, että pitääkö mä täältä jonkun tämmöstä mustaa kuminauhaa sen piistokiintyksen tänne, että kun täällä on vaatteet, niin sä saat se kumilangalle tolleen tohon ripustettu, ettei siinä ole tätä efektiä, että ne pomppia vielä tässä käytävää tilaa. Teen ikkunan puita tähän, mikä tulee varmaan olemaan niinkin rankka juttu taas, että voi, että voi olla, että palaa pinna kerran tai kaksi, tai sitten ei. Mutta aikamoista piistämistä tulee olemaan, koska ikkuna on täältä 4 senttiä, täältä 5 senttiä, ja sit se kaartuu vielä, koska kyljet kaartuu, niin aikamoista vuolemista tulee. En kyllä tiedä, miten se, tai miten mä sen saan tehty, mutta eikö se tossa selviä. Täysin nyt tämmösen pienen ratkaisivan asian juurikin vähän aikaa sitten, että mä oon unohtanut pistää tänne noin tukipalkit, minne mä saisin tämän ikkunan raamit kiinnitetty, niin mä oon koittaa kiinnittää ne tohon paneeliin suoraan ja tehdä just koekiinnitystä, kuinka mönkää se mahtaa mennä. Noin, alkaahan se siihen muodostumaan pikkuhiljalleen. Tää vielä tänne ylös soittaja. Kun nää on sitten saatu maalattu tänne, niin sit mulla on semmoista lentovaneeli, tai miksi sitä ikään nyt sanotaankaan, niin sitten mä sitten askertelen tänne tän L-puolen. Ja mitä vähän arvelinkin, ikkunoiden listoitus oli melkoista vuolemista. Ja toinen puoli vähän vielä kiusasi, kun paneelointi olikin tullut liian pitkälle. Olin kauan miettinyt, miten ratkaisin ikkunan pyöreät kulmat ja päädyin sitten saamaan pienet kulmapalat kulmiin. No ikkää, nyt nää on niin sanotusti suojamaalattu. Seuraavaksi taas
kiinteä noita takas paikka haetaan ne maalatut ruuvit, et saada nätti pinta. Ikkuna pokat mallin sisäpuolta, jotta saisi paremman suojan kosteutta vastaan. Noin, sit ollaan saatu soolattu toi kehikko tohon, tai toi kehikon runko tohon paikalle. Vähän brutaalin näköinen se on, kun siitä puuttuu vielä se lista, mikä peittää nämä kaikki hirvitykset täältä. Seuraavaksi vedetään siihen Liberonin musta hiili puuvahoa päälle. Noin, nyt on kaikki nippeenappelipalikat sitten sahattu ja just hion niistä sahoisrotoja pois. Ja petsi tietenkin loppuisi, tai se puuvaha, niin sitä odotellaan. Tuttava lupas tuoda sitä huomenna lisää, kun käy Turussa. Mut jes, elikkä sen aikaa kun me odottaa vahaa, niin aletaan tekemään muita tommosia pikku rästihommia, mitkä tosta autosta vielä puuttuu. Näin mä rakensin tosiaan tää kuminalkasysteemi. Tää on tämmönen, toisen puolelle isommat reijät. Sitten vedetään tästä läpi, ainakin suunnitelmien mukaan. Näin. Sitten kiskasta kovin, että se menee tuonne sisälle. Sitten toinen pilipalipalikka, niin sama homma, mutta päinvastaisessa järjestyksessä. Eli sitä tuot sisälle. Sitten tehdään tänne puolelle se solmu. Kiristetään taas oikein kovin ja kiskastaa se tuonne reijän sisälle. Oikein kovin nykäsee. Näkyy, että on aika paljon lankaa täältä näköjään kireemmäksi. Olisiko nyt tarpeeksi kireä? Noni. Nyt se on hyvä. Samalla sohlauksella loput. Tässä niin sanotusti avohyllyssä on se hyvä puoli, että sinne voi vaan heittää tavaraa. Eikä haittaa, jos tulee vähän överi täyteen. Reikä uudet kujet. Katsotaan, jos päästäisiin tuossa ennen sivuttaisiin porauksella toisen ruuvin ohi. Mä varmaan osoin tuonne paneelin ruuviin tällä hetkellä. Nyt sinne pystyy täyttää se paikka vaatteet tai jotakin sälää ihan täyteen. Yksi, mikä oli suunnitelmissa heti alusta asti mukana. Koko vartalopeili. Peili vaan piti ruuvata seinään kiinni, autohan heiluu aika kovin välillä. Peili antoi kivaa lisätilan tunnetta. Sitten aletaankin lätkimään koristuksia tänne pakuun. Tilasin internetin ihmeellisestä maailmasta tommosiin käsin kaiverrettuja koristepuuhärpäkeitä. Tällaisia. Ei maksanut paljon mitään. Tilasin Amazonista. Ja sit mä oon värjännyt ne itse ja seuraat mä bruuttaan ne tonne, että saadaan vähän särmää tähän kaiken valkoisuuden keskelle. Ja näitähän koristuksia sit tämmösiä pieni yksityiskohtia tulee sit ympäri pakua sinne sun tänne. Ja liimaukseen käyty Wirthin polymeeriliimamassaa. Sitten on vihdoinkin nämä listat kuivunut, niin seuraavaksi kiinnitellään tänne. Tämä on tosiaan kahdella eri vahalla käsitelty, että siihen tulee tuonne jännä kiilto päälle. Siinä on osmokoloriin vedetty pinta ja sitten siellä on pohjalla Blommin. Tässä oli pikku tsekka. Elikkä Blommin puuvahaa mustaa hiiltä. Ja sitten osmukoloris tumma ebenpuu. Sitten siellä tulee tommonen jännä kiilto. Ei ole mustaa eikä sitä ebenin, vaan jotakin sieltä välillä. Ja sit kun sen ebeni heittää tuohon päälle, niin sitten siellä tulee tommonen niinku jännä vahamainen kiilto. Ja sitten ruuvit on maalattu valmiiksi, niin sitten ei muuta kuin ruuvia paikalle, niin päästään taas eteenpäin.
se olisi sitten siinä valmis. Elikkä sitten aletaan rakentaa taas seuraavaa kohtaa tai seuraavaa viimeistelyä. En tiedä kyllä miksi se on, pitää varmaan väliin tehdä pieni siivous ja sitten jatkaa hommi. Nyt vielä toinen puolen lopullinen pikku fiksausvahaus ja sitten hommi. Olin miettinyt paljon, että mikä olisi uusi lattiamateriaali. Huu, laminaatti, muovimatto, mutta sitten päädyin vinyyliin. Kuulaman pitäisi olla lämpimämpi jalan alla, mitä laminaatti, ja pinnan pitäisi olla myös kestävä. Sitten lähteekin lattiavaihtoon, eli nykästään päästä vanha matto täältä pois. Ja mä just leikkelin sitä tuolta kulmista. Se pitäisi ihan tästä teoriasta ainakin lähteä nykäsemällä. Lähtee se yllättävän hyvin. Sitten vähän imuroidaan, kun oli muutama reikailu tuossa matossa, niin sinne on aika paljon shepaa tullut tonne alle, niin impataan vähän. Saadaan tasainen alusta taas. Lattian asennusohjeessa luki, että voidaan leikata mattopuukolla. Mutta käytännössä ensimmäisen palan jälkeen aloin käyttämään hiirisirkkeliä. Palat olivat kuitenkin sen verran kovia ja niissä oli kuitua joukossa, jolloin viiltoja tarvittiin useampi yhteen kohtaan. Lattian asennus tapahtui vasemmalta oikealle. Muista laskea saumajako niin pituus- kuin leveyssuunnassa. Plus seinän ja lattiamateriaalin väliin on hyvä jättää joitaimilleen liikkumavaraa. Itseään unohdin tarkistaa pituussuunnan ja tuurilla meni toinen pää tasan. Apuna asennuksena käytin suorakulmaa, vasaraa, pientä puupalikkaa, pientä talttasorkkarautaa ja tapetin kaavinta lastaa. Lattian saumat olivat todella pienet ja kireät, jotenka aika säätäminen oli joissakin paloissa saada saumat hyvin keskenään yhteen. Sitten vedetäänkin viimeistä suikaletteista paikalle. Sellainen taas pieni ajatus mukaan tuli, kun eilen teki tuollaisen 18-tuntisen päivän tämän pakun parissa. Ja aloittelin yö tai illalla jo tätä tekemään, niin odotin katsoa tämän pituuden. Niin nyt hän tekee tämmöisen pienen suitsait sukkela suikaleen tähän kohtaan. Hän valmistajan mukaan 30 senttiä olisi niin kuin minimi, mutta joskus mulla on käynyt laminaattilattia asentamisessa sama homma ja kyllä siellä on aina kaikki pysynyt. Mutta seuraavaksi tämmönen nippeinappeli osio tohon ja sen jälkeen saisi listottaa. Aika paljonhan se pakuilme tosta muuttus, kun sain sen oikean lattiamateriaali sinne vielä, mitä oli ajatellut. Joo, no tästä vinyylistä vielä sen verran, että puukollahan tätä tosiaan pystyisi leikkaamaan, mutta tää on niin paksu ja jäykkä, että mä leikkasin osa sitten tuolla sirkkelillä. Ja sitten vielä siitä sellainen asia, että tässä on niin järkyttävän pieni pontti. Mä luin netissä kanssa arvostelun tässä silloin, kun mä tätä pläräsittelin, että joku on valittanut tästä pienestä pontista, mikä tässä on. Ja mä en tiedä, mitä sen tarkoittaa, nyt mä sen ymmärrän. Jotkut kohdat on tosi vaikea saada napsautettua se tänne ponttiin, niin kuin näin. Niin tuohon jää helpolla tuollainen pienen pieni niin kuin rakko, että se ei ihan sinne niin kuin napsahda paikkaan. Aika kovin sai välillä niin kuin vetää tuollaisilla niin raudoilla ja kiiloilla naputella sitä tuonne menemään. Elikkä juurikin tästä ahdasponttisuudesta, mitä mainitsin. En tiedä näkyykö sitä siinä, mutta tänne jää tosi helppo tuollainen pikkunen viiru, niin nyt mä joudun täältä sitten lähteä pakottaa sitä tonne kiinni. Siinä on mun vuosia palvelut superpieni tämmönen, onko se nyt jonkunnäköinen sorkkarauta, en tiedä, mutta mä muistan, kun Fajal oli tää, tää on varmaan 30 vuotta, 40 vuotta vanha väpästi, niin tää on auttanut mua rempoissa monta vuotta. Sitten mä käytin myös tämmöstä maalikaavitsin laitet siihen, niin näin sai se pontti aina pakoteltu hyvin.
pistä tota listaa paikalle vihdoinkin. Alun perin mä maalasin siellä ruuvei valkoisiksi. Sitten mun tuli jotenkin mieleen, että mäpäs koitan tällä kertaa ihan 3M teipillä, kun on jostakin lukenut, että kolman listat pysyy niilläkin. Saas katto. Liimata mä en viittinyt, koska toi liima on niin ärhäkkä, ettei varmaan irto, niin koitetaan näillä ja pidetään ruuvit jemmassa. Ei se kyllä mennyt yhtään silleen, miten mä ajattelin. Noin. Ja näin. Valkoiseksi maattu ruuvin kannat. Ja sitten tähän listan porata tuonne reikä ja upotusreikä. Eka mennään pienemmällä terällä läpi. Sitten sitä vähän pyöristellään suuremmalla terällä, että se kanta upposi ja sitten paukutaan kiinni. Ja kun toi on muovilistaa, niin kun tekee ton upotusreijän, niin mä yleensä poraankin päinvastaiseen suuntaan. Sitten mä painan sitä. Jos mä niinku poraisin niinku oikeaan suuntaan niinku silleen, että mä haluaisin mennä sisälle päiten, niin sit se yleensä rouhasee liikaa ja repii tätä listaa. Elikkä poltetaan sitä muovia vähän siitä niinku päinvastaisella kiertämisellä. Nyt saatiin tommonen söpö pikku syvänne sinne ja nyt se ruuvin kanta uppoo sinne niinku tasaisesti tonne. Siitä tulee sen jälkeen suhkot nätti. Niin just. Juuri ton takia mä vedän päinvastaisen suuntaan. Oli jäänyt vahingossa väärää suuntaan ja ei tarvitse kuin kerran painaa liipa semmoista, niin hups! Justi koko listan läpi saman tien. Sen takia on päinvastaisen suuntaan. On tonkin saa jotenkin fiksattu. Listat olivat tosiaan muovia ja melkoista kulmasäätämistä taas oli. Jiirisirkkeen repäisi monesti jiirinaittua palaan niin, että siitä lohkesi palainen. Jotkut pienet kulmapalat joudun tekemään 5 kertaa. Se oli siinä ne listat. Thanks God. Tai itse asiassa oikeastaan yksi pikku lista, mutta se pitää vetää 2,5 teipillä, kun se kiinnittyy toisen muovilistaan. Noin. Olipas siinä taas hitsisti säätöä kaikkien kulmien kanssa. Ei voi muut sanoa, että oi voi. Mutta sit viimeistellään jotakin muuta seuraavaksi. Alun perin miettii, että olisi tullut jonkinlaiset rullaverot autoon. Mutta kun auton sisäseinät ovat kaarevat, niin verho olisi roikkunut irti seinästä useamman sentin ikkunan alaosasta. Jotenka äitini ehdotti niin sanottua haitariverho-ratkaisua, minkä hän muisti 70-luvulta. Ja hyvin tuntui vieläkin idea toimivan. Ikkuna oli saanut toki verhokasettiosat, mutta hintalappu teki puolessani päätöksen. Sitten alkaa verho asettumaan vihdoinkin paikalla. Piti pistää tuonne pieni nippu sille patentti tuonne, ettei verhotanko sitten pompi pois paikalta ajoaikana. Sitten vedetään vielä tuota verhoa tuohon päälle, niin sitten se ehkä jää sinne siististi piiloon. Simmonen. Sitten tehdään vielä tämmönen eristepeitto taakse. Mulla on takaovet kyllä eristetty, mutta yksi yö, kun oli vaan tuonne 10 astetta lämpötila, taisi olla itse asiassa allekin, niin koitin sitä niin kuin takaoveaan verrattuna seinän, niin kyllä sieltä vähän hohkasi siis silleen viileämpää. Niin rakas äiti on taas ommellut tämmösen verhon, missä on toisella puolella sitten vedetty tämmönen teltta-aluunen. Eli voidaan sieltä blokata toi kylmäpuoli sitten pois. Eli jos mennään tänne takaovelle päiten. Sittenhän se sit niinku nostetaan tonne ylös. Tulee ruuvit, minne tuonne ripustetaan. Sitten oma patentti oli vielä tuossa, kun ihmetteli ja miettisi, että miten tämä saa mahdollisimman lämpimäksi. Jos pistää nämä ovet nyt tästä kiinni, niin tuohon jää semmonen niinku ton kokoinen kohta, mikä on eristetty. Mä astin kaupasta putkieristettä. Laita ovet kiinni. Tämä menee just tälle sopivasti tänne väliin. Siihen tulee lisää eristettä vielä. Seuraavaksi meidän pitäisi kiinnittää toi, tai pistää ruuveen kiinnitys tonne ylös, että me saadaan nostettu toi paksumpi kangas tonne ylös.
pitääkin laittaa tähän oveen näköjään, tai tähän niinku pöytään yksi tämmönen hakanen. Tää auto oli vähän aikaa sit liikkeellä. Sitten kun tulin tänne takas, niin tää oli täältä pöllähtänyt auki. Samoin tää ovi, eli mä laitan kaksi salpaa vielä näin eteen. Se on aika yllätys, että tää oli pöllähtänyt auki, kun tää on aika jäykkä. Tätä yrittää täältä vetää, niin joutuu aina nykäsi. Voi olla, että ei tietenkään ollut tuo lopussa asti. Mutta kuitenkin niin mieluummin laitan tämmösen hakasen sitten siihen, ettei lentele turhaan auki ajoaikana. Tää vaan vähän mallata, että se saisi jotakuten järkevästi ja järkevään kohtaan. Ja tossa on hyvä. Laittelen just tässä kiinni tota kosteudenpoistoyksikköä. Mulla on ollut täällä autossa tota pikkasen erilainen yksikkö, ja se on ollut tuo vessan lattia ollut, mutta sit mä törmäsin kaupassa tämmöseen yksikköön, mikä oli tota saa seinälle. Mä oon miettinyt ihan tosi monta kertaa, että joku tommonen olisi kyllä tosi näppärä. Mä oon pistänyt tästä linkin tonne videon kuvauksiin. Tota, joo, tää tulee seinään, tonne tulee vielä alaohjausruuvit paikalle, ja sit sinne tulee loppujen lopuksi vaan oikeesti niinku tonne pussi. Käytännössä nyt katsotaan auki ja takataan tonne. Ja that's it. Ihan tosi nerokasta. Toi kerää veden ja sit se tiputtaa tänne semmoista suolapitoisen liuoksen. Ja sit se vaan niinku nakataan menee se liuos. Mulla on ollut tämmönen, tää sama itse asiassa, odotas, se onkin tässä. Tämmönen versio ennen. Onko tää nyt? No, on siellä nyt taas vettä, mut se on niinku käytännössä tän näköinen törppä, mikä siinä on, ja sit se niinku kosteus tiivistyy tänne sitten. Tää on nyt ollut kuukauden täällä, ja tänne on nyt kertynyt pikkurillin verran vettä about. Elikkä ei paljon mitään, mutta nyt mulla on se seinäversio tossa, niin se on paljon näppärämpi versus tohon lattiaversio, kun toi lattiaversio aina tuolla pyörii. Tämä pistää sitten tonne auton puolelle jalkatilaa. Mulla on ollut se niinku henkilöautoissa tämmönen siellä lattialla aina. Joo, kiinnitetäänpäs toi silti loppuun asti. Tonne vielä yhdet ruuvit. Ja näin se pako sitten oikeastaan valmistuskin. Aika jännä fiilis oikeastaan, kun miettii, että onko se mukaan nyt oikeasti valmis. Mä veikkaan kumminkin, ettei. Mulla on semmoinen tunne, kun nyt kun tää lähtee käyttöön, niin tulee vielä monta pikkuseikkaa ja pikkujuttuja, mitä haluaisi fiksata ja muuttaa ja korjata ja lisätä ehdottomasti. Mutta ei kai siinä sen kummallisempaa. Kiitos, kun tsekkasit video ja pistähän kanava tilaukseen. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Se on ciao.